Terve Jussi. Ei vaan keitä. Sä oot Turusta. Mä olen Turusta, joo kyllä. Kemian tekniikan tohtori. No sanotaan, että mä oon PhD, mutta mä oon tavallaan teknisellä puolella tehnyt väitöskirjan. Åbo Akademissa. Åbo Akademista kyllä, joo. Milloin sä teit sen? Mä väittelin 2015. Okei. Siinä Ja nyt sä teit tällaisen, Jussi teki tällaisen opinnäytetyön, jossa hän tutki minun johdollani ja avustuksillani, ohjauksellani tällaista aihetta kuin, että mikä aiheuttaa innovatiivisuutta yrityksissä. Tässä oli 27 pörssiyritystä Suomessa, jotka sä otit Talouselämän 500 listalta, eikö näin? Joo, kyllä sieltä. Nämä oli teollisia yrityksiä. Nämä oli teollisia, että on tavallaan pankit ja vakuutusyritykset muutamassa. Pois myöskään perheyrityksiä. Joo. Ja 11 vuoden aikasarja sieltä 2014-2024. Joo, kyllä. Kyllä. Ja mutta ensin sanon yhden muutaman sanan tästä Suomen talouselämästä, että täällä Suomessahan on aika paljon keskusteltu siitä, että miksi yritykset eivät kasva. Ja tässä on esimerkiksi Talouselämässä 31.10.2025 tällainen kuin suuromistaja Heikki Herlin sanonut, että Suomessa maksetaan liian paljon osinkoja, eli liian paljon käytetään rahaa yritysten voitoista osinkojen maksuun. Tässä vähän samalla asialla oli hieman aikaisemmin käsittääkseni tällainen toinen henkilö. Tämä oli 21.2. tällainen yrittäjämiljonaari Juho Hulkko. Hän puhui vähän samasta asiasta, että ahneudella yritysomistajien keskuudessa pitäisi olla rajansa. Toisaalta täällä on ollut sitten Suomessa tällaista puhetta, esimerkiksi tällainen henkilö kuin Sethu Saveda Suvan on antanut 5.12.2025 Talouselämässä lausunnon, että Suomi on parempi paikka rakentaa kasvuyritys kuin Suomessa. Suomessahan valtavasti monet poliitikot ja muut valittavat ja jotkut yrittäjätkin valittaa, että on surkea paikka yrittää ja tehdä yritystoimintaa. No nyt minä olen sitten tässä huhtikuussa Talouselämän numerossa 13.25 sitten kertonut, että Talouselämän-lehden pyynnöstä 7 sivulla tai 6-7 sivulla, että miltä Suomi ja maailma näyttää 2023. Ja Talouselämän-lehden mukaan olen erittäin hyvin onnistunut näissä arvioinnissa. Tässä sanotaan näin, että vuonna 2010 Varis laati Talouselämän ennusteen, joka kuului näin, että Suomi taistelee kaaoksen partaalla, ja yllättävän hyvin heidän mielestään mä olen onnistunut tässä ennustamisessani. Ja nythän meillä siis on kysymys innovatiivisuudesta ja siitä, että mitä hyötyä siitä yrityksille Suomessa on. Vielä otan tähän yhden näkökulman, koska on paljon syytetty verotus. Tässä on sitten tällainen henkilö, joka on käsittääkseni nyt sitten ekonomisti hänkin. Ja tässä on hän kirjoittanut sillä tavalla, hän on käsittääkseni, onko tämä nyt Akavan vai kenenkä ekonomisti tämä on. Joka tapauksessa täällä on tämmöinen Juuso Parviainen sanonut, että tämä on pörssikolumni, verotus ei ratkaise menestystä, eli verotuskaan ei olisi syy näihin Suomen yritysten kasvamattomuuksiin. Mitä Jussi, tämä sun opinnäytetyössä, mikä siinä on sun mielestä niin kuin semmoista tärkeää, mitä hyötyä siitä sun opinnäytetyöstäsi on Suomeen? No ehkä yleisesti voisi ajatella, että siinä on nyt ainakin vähän selvitetty sitä, että miten tärkeitä esimerkiksi nämä tutkimus- ja kehityspanostukset on. Ja nimenomaan, että minkä laatuisia ne on. Minkä laatuisia ne on? No sanotaan, että Suomessa. Jos Suomea vertaa, niin varmaan vaikuttaa siltä, että kyllä niin kuin määrältään varmaan sinänsä sijoittuu sinne keskikastiin. Jos lähdetään miettimään niin kuin sitä kilpailukyvyn parantamista ja uusien markkinoiden niin kuin luomista kokonaan, että löytäisi jotain ihan kokonaan uutta, niin ehkä kannattaisi siihen vielä enemmän niin kuin panostaa. Eli se menisi nimenomaan sinne kovan tutkimuksen puolelle. Myöskin sitten, että totta kai kehittäminenkin on tärkeää, että niin kuin tavallaan viedään jo olevia prosesseja niin kuin eteenpäin, mutta ehkä myöskin sitten rohkeammin investoida sinne, että se voi ensin näyttää siltä, että se myöskin sitä syö niin kuin rahaa, mutta kyllä se niin kuin tietyllä tavalla se on myöskin pitkässä juoksussa niin riskien hallintaa,
Et silloin voidaan saavuttaa myöskin niin kuin sitten jotain ihan uusia markkinoita, jotka sitten pitkällä juoksulla niin lisää sitä kannattavuutta. Sä totesit tässä opinnäytetyössä, joka minun mielestäni oli ihan tohtorin väitöskirjan tasoa. Tämä oli tietynlainen pitkittäisanalyysi, 11 vuoden regressioanalyysi, eli regression analyysillä yritetään löytää niitä sellainen malli tai selittäviä tekijöitä, jotka selittävät asioita. Niin sähän selitit tässä löytyi yhteys, että tutkimus- ja kehitysmenolla oli yhteyttä ensinnäkin, että niiden lisääminen paransi tätä ROI-prosenttia, sijoitupääoman tuottoprosenttia, mutta oleellisesti liikevaihdon kasvua. Mutta siis kun sä äsken tuossa puhuit tästä tutkimus- ja kehitysmenojen laadusta, niin sähän totesit täällä opinnäytetyössäsi, MBA-opinnäytetyössäsi, maisterin opinnäytetyössäsi, että se oli Suomessa enemmän siis tällaista enemmän kehittämistä kuin tällaista perusraakaa tutkimusta. Niin, se on varmaan tietysti, että siinä saattaa niin kuin olla, että meillä Suomessa niin se on ehkä keskittynyt enemmän tavallaan siihen optimointiin jo olemassa olevien, että sitten taas niin kuin pitkässä juoksussa, niin jos halutaan jotain, niin kuin saada jotain uusia jalansijoja ja löytää kokonaan niin kuin uudenlaisia, nimenomaan kuten sanoin, markkinoita, niin siinä niin kuin oikeastaan täytyy sitten hypätä ehkä vähän syvempään pääntyynkin välillä vähän rohkeammin. Et se ei ole pelkästään niin sanotusti jo olemassa olevan tehostamista tai parantamista, vaan nimenomaan pyritään niin kuin siihen, että löydettäisiin jotain kokonaan ihan uutta. Joo. Eli se menisi oikeastaan niin kuin siinä aika vahvasti sinne puhtaan tutkimuksen puolelle. Joo. No minäkin olen esimerkiksi lukenut tällaisia raportteja, esimerkiksi oli tämmöistä, kun oli tällaisen kuin Deloitten HR-selvitys, jossa vertailtiin ympäri maailmaa Deloitten haastattelemana ja kyselemänä sitä, että mitä HR-päälliköt ja HR-johtajat ja johtajat odottavat HR:ltä, niin Suomessa oli tällainen niin kuin esimerkiksi tehostaminen oli tärkeää ja missään muualla maailmassa tämä ei ollut tärkeää. Tai jo 10 vuotta, ylikin 10 vuotta Suomi on ollut tällaista pelkässä niin kuin tuottavuuskehitysmoodissa, että vähemmillä panoksilla enemmän tulosta tai sitten niin pääsee, että enemmän tulosta samoilla panoksilla. No nyt kun minä olen tämmöisen strategisen johtamisen opettaja ollut, niin mä olen 10 vuotta, 11 vuotta täällä Turun ammattikorkeakoulun MBA-tutkinnossa opettanut tällaista strategista ajattelua, niin katsotko Jussi, että myös tässä tutkimus- ja kehitysmenojen fokusoimisessa tarvittaisiin enemmän tällaista niin kuin strategista ajattelua? No ihan varmasti sinänsä, että tutkimus ja kehitys, niin se on aina kallista, siitä ei niin kuin päästä mihinkään. Että se on niin kuin tavallaan se, että siihen menee niin kuin paljon rahaa. Ja totta kai sit mikäli tavallaan sitä ei osata kohdentaa oikein, eikä osata käyttää oikein sitä panosta, niin silloin tietysti sitten se ei myöskään sitten tuota, ei lyhyellä, mutta ei myöskään niin kuin pitemmällä aikavälillä mitään. Että se on niin kuin ensiarvoisen tärkeää, että se asia on myöskin kunnossa. Mehän on kirjoitettu sun kanssa tällainen innovaatio- ja suorituskyky suomalaisissa teollisuusyrityksissä. Filosofian tohtori Jussi Rissanen ja Keijo Varis, kauppatieteiden tohtori, niin tästä tämmöinen artikkeli Turun ammattikorkeakoulun Talk by Students-sarjassa, ja täällähän me peräänkuulutetaan just tätä strategisen ajattelun tärkeyttä ja myöskin tällaista myöskin tällaisen perustutkimuksen uutta liiketoimintaa synnyttävän perustutkimuksen. Minulla on itselleni semmoinen kokemus isostakin teollisesta konsernista, jossa me joka vuosi miljoonia euroja satsattiin tutkimuksen ja kehityksen, mutta hyvin vähän me kyllä saatiin uutta liiketoimintaa aikaiseksi. Minulla on semmoinen epäilys kanssa, että tämä on monissa muissa yrityksissä se totuus. No nyt sitten kuitenkin niin tässä innovatiivisuudessa niin on tämä ulkoinen puoli ja sisäinen puoli. Sä oot tutkinut niin kuin 27 suomalaista yritystä. Niin minulla oli edes toinen opiskelija, tämmöinen diplomi-insinööri Aalto-yliopistosta, Pradeb Tachia, ja hän työskentelee eräässä suuressa suomalaisessa teollisessa konsernissa, jossa hän sitten tutki tällaista, tämä on englannin kielellä tämä artikkeli, joka me kirjoitettiin, myöskin samanlainen Talk by Student-artikkeli hänen MBA-opinnäytetyöstä, Evaluating and Developing the R&D Process by Applying Burke-Lidwin Model in an International Industrial Context. Ja tässä on sitten niin kuin tavallaan tämä Burke-Lidwin-malli selitetty, ja tässä on tutkittu niin kuin yrityksen sisäistä innovaatio-, tutkimus- ja kehitysprosessia.
todettiin, että tämä Burke-Litman-malli on hyvä niin kuin sen arvioimiseksi. Täällä on tällaisia tekijöitä kuin johtajuuskulttuuri, organisaatiokulttuuri, organisaation rakenne, sitten on inhimillinen pääoma, osaaminen, sitten täällä on yksilöllinen lahjakkuus, sitten täällä on prosessien sujuvuus ja tehokkuus ja moni muu. Täällä on myöskin tiedonkulku ja niin edelleen. Sä et ole, Jussi, tutkinut tätä organisaatioiden sisäistä niin kuin ikään kuin innovaatioprosessia, niin mitä sä luulet, että mä ymmärrän kyllä, että se on niin kuin lähes mahdotonta näistä 27 sinun tutkimastasi suomalaista pörssiyrityksen tutkija kaikista myöskin tämä sisäiset innovaatioprosessin pullonkaulat ja johtamisen pullonkaulat, niin mitä sä koet, että onko tämä näkökulma nyt hyvä lisäys tähän sun näkökulmaasi vai ei? No ihan varmasti sinänsä on. Et jos ajatellaan niin kuin sitä, niin tietysti mä olen ajatellut tätä tavallaan nyt tämmöisenä niin kuin Suomen kokoluokassa ollaan valittu tämmöinen yritysotos tähän, mutta kyllä niin kuin monessa mielessä, jos lähdetään ajattelemaan sitä, että miten nämä jokaisen yrityksen sisällä nämä omat erityispiirteet vaikuttaa, niin ihan varmasti vaikuttavat niin kuin todella paljon. Et optimaalista tietysti tutkimuksessa olisi, että tällaiset sisäiset tutkimukset olisi voinut yhdistää tähän myös. Joo, mutta semmoista on hyvin vähän. No, siinä on käytännössä tietysti se, että yrityksillä on tietysti oma niin kuin salassapito omien tietojensa suhteen, että niihin pääsee käsiksi ja kaikkea tällaista. Kyllä. Et siinä on niin kuin sitten, ainakin se vaatisi sitten tämmöisen korkean anonymisoinnin siinä kyllä. jokaisen niin kuin yrityksen datan suhteen. Ja tietysti onhan se sitten iso työ, että jos ajatellaan sitä, että siinä täytyisi kuitenkin niin puhua kymmenien varmaan luokasta ainakin, mitä sitä olisi olla yrityksiä mukana, että sitten saataisiin niin kuin jonkinlaista luotettavuutta mukaan. Niin. No yksi päätutkimustulos sulla kuitenkin oli se, että johdon koulutustausta, sukupuoli tai ikä ei selvitä tätä innovatiivisuuden määrää. Että ilmeisesti se olisi ihan sama, onko ekonomi, insinööri tai joku muu siellä taustalla, vai miten sä tätä tutkimusta selität, että siinä innovatiivisuuden määrään se ei näytä vaikuttaa. Ei myöskään hallituksen puheenjohtajan koulutustausta. Joo, no mehän tutkittiin tavallaan siinä, katsottiin oikeastaan näitä kaikkia demografisia muuttuja, mitä löytyi tavallaan toimitusjohtajalta ja hallituksen puheenjohtajalta. Ja katsottiin, että miten tämä heidän taustansa vaikuttaisi esimerkiksi just näihin tutkimus- ja kehityspanostuksiin. Se ei vaikuttanut. Se ei vaikuttanut, ei ainakaan havaittu sitä. Ja samaten tutkittiin myöskin, että miten se olisi vaikuttanut liikevaihdon kasvuun, ja siinäkään ei havaittu niin kuin eroja. Että, no tietysti aivan varmasti eroja on, mutta se on niin pieni verrattuna kaikkiin muihin vaikuttimiin, että se ei tule niin kuin esiin sieltä. Se ei tule esille. Siellä on niin kuin huomattavasti suurempia asioita. Tietysti siellä on ne koko boardit, puhutaan me sitten tästä tavallaan johtoryhmästä tai hallituksesta, niin se kokonaistoiminta, miten se toimii ja vuorovaikuttaa keskenään, minkälainen se on koostumukseltaan, osaamiseltaan. Että siellä ei niin kuin se yksittäinen henkilö kuitenkaan, niin se ei nouse sieltä niin kuin sillä tavoin esiin. Ja tietysti sit ihan voidaan sanoa se, että keskimäärin niin suomalaiset johtajat, jos katsotaan toimitusjohtajaa tai hallituksen puheenjohtajaa, niin he niin kuin tilastollisesti niin heistä reilu 8% oli esimerkiksi jo niin kuin master-tasoisia. Oli niin kuin maistereita tai diplomi-insinöörejä. Et oikeastaan Suomessa jo yleisesti ottaen sen ylimmän johdon koulutustausta on erittäin korkea ja vahva. Et tässä on kansainvälisistä tutkimuksista ihan vastaavanlaisia tuloksia. Sitten ne poikkeavat, mitä löytyy, missä havaitaan, että sillä olisi korrelaatiota, niin ne on yleensä sitten tämmöisistä vielä vähän kehittyvistä talouksista, jossa mahdollisesti on niin kuin yhteiskuntajärjestelmässä enemmän ehkä epävakauksia, niin siellä niin kuin on sit saatu jotakin signaaleja, että silläkin voisi olla niin kuin merkitystä, mutta länsimaisessa ympäristössä niin kyllä nämä niin kuin vastasi hyvin kansainvälisiä tuloksia, eli sieltä ei niin kuin korrelaatiota näissä löytynyt. Vielä sellaisena yhteenvetona haluan sanoa, että mä Jussi Rissasen opinnäytetyöstä, MPA-opinnäytetyöstä, että se on todella korkeatasoinen. Se on tilastolliseen aineistoon perustuva, se on pitkittäistutkimus 11 vuotta. Tällaista ei ole koskaan aikaisemmin minun mielestäni, enkä tiedä, että olisi Suomesta tehnyt. Tämä on hyvin arvokas, mutta tosiaankin tässä niin sanottu keskusteluosuudessa niin me tuodaan esille se, että tarvittaisiin tämmöistä strategista ajattelua ja älykkyyttä, ja sitä pitäisi osata kouluttaa.
Minä Keijo Varis olen sitä 11 vuotta John Pisapian mallilla täällä Turun MBA Business Management -koulutusohjelmissa ja monissa muissakin koulutusohjelmissa opettanut, mutta ei sitä opeteta Suomessa missään. Ja mun tietääkseni, koska mä oon ollut kansainvälisen Strategic Management Society jäsen, tunnen aika paljon näitä maailman johtavia strategiaprofessoreita, sitä ei ole kouluteta missään. Mutta vielä sanon siis, että sekään ei vielä riitä, eli tämä Tatsia Pradepin sisäinen näkökulma pitäisi tutkia näiden firmojen tätä T&K-prosessin toimivuutta sisäisesti. Mehän ei sitä tiedetä, miten Suomen pörssiyrityksissä se toimii, koska sitä on hyvin vähän tutkittu. Ja sitten mut kolmas asia tässä on vielä, että ei riitä, että meillä on strategiaprojektit oikeat ja strategian mukaisia, että strategia on hyvä ja viisas, mutta ja että meillä tutkimus- ja kehitysprosessi toimii firmojen sisällä ja ne projektit hoidetaan hyvin. Meillä tarvitaan myöskin muuta niin kuin tällaista strategian toimeenpanoa, hyvää johtamista siinä. Ja tarvii olla 3 jalkaa kunnossa kerralla. Ja jos mulla olisi Keijo Variksella olisi valta, niin mä tekisin sillä tavalla, että niin kuin mä sanoin Aalto-yliopistossa tässä, kun vieraili siellä tällainen kuuluisa amerikkalainen professori, MIT:n professori Eleanor Wesney, ja hän sai kunniatohtoruuden Aalto-yliopistosta, niin mä sanoin siellä Aalto-yliopiston professoreiden ja monien jatko-opiskelijoiden, tohtoriopiskelijoiden kuulle, että mä mieluummin antaisin Aalto-yliopistolle vaikka 100 miljoonaa euroa rahaa tutkia tätä, että mikä innovatiivisuus on pielessä Suomessa, ettei liikevaihdot firmoissa kasva, kuin että mä valtiovallan rahaa kenen hyvänsä kautta syytäisin firmoille miljoonia ja kymmeniä miljoonia ja sitten todetaan, että se on hukkaan heitettyä rahaa. Että miksi ihmeessä suomalaiset poliitikot eivät saa aikaiseksi tätä, että tähän innovaatiotutkimukseen panostettaisiin paljon. Siihen ei ole Jussilla eikä mulla syytä, mutta tässäpä oli tämä, mitä me haluttiin sanoa. Kiitoksia teille kaikille. Kiitos Jussi sulle. Samoin. Onnitteluni. Kiitos oikein paljon Keijo sulle. No niin, morjens.